nyt lähdetään ajamaan tuommoiselle jikille. Laskemassa. Jiki on laskemassa, ne iski. Tämä on ilmeisesti kuha montusta. Kuhaahan se oli. Joo, no tuo on noin pie. Ei tuota kehtoa kato, että olisiko se ollut, mutta kyllä tuo aika lailla alimitossa on vielä, että kettu tämmösiä ruveta paistamaan. Mitä vittua? Haakiko on tieltä tullut? No niin. Alahan mennä siitä. Täällähän on taas joku ystävä. Kuha. No se pies. Nyt olette tuommossa vihreässä, vähän tämmönen pitempi häntä. Mikä perkele se kuuhaahan tämä on. Nyt on jo. Aamukalaan tie käy. Kato! Kyllä koettaa. Ei vieläkään. Vaihon väriä, niin rupes ottamaan vähän ehkä hanakammin. Laitan tuon luonnollisen värisen frogin. Sammakon värisen. Möllö. Hei! Sähän irrotit minun jikiin, apina. No hyvää, hyvää. Vittu. Vinnospuuni ja persissä meillä on jiki. Antamassa vähän tehostetta, niin tämän apinan poika, niin minun jikiin tänne järveen saa. No niin. Päivän ensimmäinen asiakas. Voi kinua. Pikkunen, pikkukaveli. Vittu. Sähän oot vittu mulukun kokoon. No hyvä, et ootko ees mulukun kokoon. No perkelee. Sieltä löytyi toinen asiakas. No et ole kovin iso sinäkkä, mutta eipä sen väliä. Pitäähän sitä pottukoiran. Pitäähän sitä taksissa käydä.
MPO Frog toimii. Ja sen niminen käyttäjä kuin Fins Fishing. Minä laitan sinne videon kuvauksen sen. Se tekee näitä. Ja se tullaan näitä jossain vaiheessa sitten myymään. Käsityötä. Nyt on jo vähän isompi. Sen parin kilon mötkyllä. Otta tämä ruokakalas. Otetaan sinut ruokakalas. Ihan hyvä mötkö. Ja vittu, että on tuossa syvässä nimittäin.